No niin, se on sitten jälleen kerran Zoikki täällä ja niin kuin näette, ollaan tekkityp parissa jälleen kerran ja nyt on sitten, täytyy vähän pyydellä anteeksi, kun en ole tätä tekkittä tullut niin pitkään aikaa. Mä tiedän kyllä, että te tykkäätte tästä ja olette pyytänyt tätä, mutta ei ole vaan löytynyt aikaa ja sitten on vähän niin kuin pitänyt päfääkin uploadata ja noita mini-edittejä tuli ja vähän sen siinä, kun ei oli vähän teknisiä ongelmia sen päfävideon kanssa ja mä en kumminkin halusin sitäkin tehdä, mutta joo, ja kuorrya, kun me tänään aloitetaan tekemään. Joo. Pistäpä se mikki taas silleen lähelle ja varmuuden vuoksi, että se kuuluu. Joo. Oota vähän. Jep, eli mä en nyt sitten tiedä yhtään mitä siihen tarttee. Että heti. No, siis onko se tää mihin tarttee diamond gearejä? Joo. Ja diamond pikaksi ja gold kippereja ja armkereja. Okei, milläs me aloitettais? Iron. No tuoltahan tulee ihan mukavasti. Joo, alettaisko me vaikka monistaa jotain myöskin? Joo, luovut se. Mä vahingos monisti vähän cobblestonea ja mulle tuli melkein inventori täyteen sitä. Eli ton yläkulmaa pistettiin siihen, mitä haluaa monistaa, vai mitä? Joo. Ok. Laitako ironit sinne? Tai yhden ironin monistaa? Ok. Mäpä pistän. Se tulee sieltä aika nopeasti sitten niinku. Jep. Sieltä tulee jossain 5 tai jossain 10 sekunnissa yksi iron. No niin, nyt mulla on niinku iron. Mä otan omat kamani tuolta ja joo, niin mä otan ton ja joo, pistä noin minecraftin ääniä vähän isommalle. Ja jos mä lähtisin taas netherin hakkaa glowstone. No ota multa 2 tai jos sä haluut. Mitä? Mulla on 2, jos sä haluut. En mä sitä tarvitse. Tai siis kyllä mullakin on 2. Onks meillä yhtään kultaa? Ei taida olla. Käyt sä? No voit, mä oon täällä netherissä, sä voit kokea hakea sitä. Tai siis sä voit ottaa sieltä meidän. Mä voin ottaa sieltä yhden sieltä saakeli EMC-koneesta. Ai siis, mitä ihmettä? Transporteissa teemallisesti. Niin, mut siis me valaistussa luolastossa meillä on niinku spideri juuri. Jaa, no ei sitä kokonaan valaistu. Niin, mutta tässä ihan alussa. No siellä on aina joku. Mä en tiedä mistä niitä tulee jostain, siellä on varmaan kohta. Tässä varmaan pistää kunnolla tortseja tai jotain. Juu. Mä nyt tiputtauduin taas sinne ravineen. Ja mä just Devilsi kyllä sanoin, että video tulee varmaan aika paljon katsia, koska just niinku olette tätä nähneet vähän aikaan. Ja olisiko siitä ehkä viikko, kun viimeksi tuli tekkitty? Jepulis, ripulis. Ei ihan viikko. Niin. Ei se lasi, eihän se ole vieläkään muuttunut varmaan. Ei. Niin kun ei ollut. Me ollaan aika paljon pelattu kyllä päfää ja tämmöstä. Niin. Emeraldi. No kyllä Minecraftin kyllä on vähän aikaa, että vähän on kontrollit hukas taas. Minäkään. Mut katos vaan tuolta maasta löytyi glowstone, mä käyn hakee sen heti kun mä näen. Sä löysit glowstone ja sä käyt hakee sen heti kun sä näet ne, mitä niin, siis kun mä olin hakannut tuohon maahan noita glowstone, mä sanoin, että mä käyn hakemassa ne ensin siitä, kun olin hakannut ja sitten mä käyn hakee sen heti, mikä on täällä maalla. Sitten kun nyt alkoi laki tuli jo pääni ja kaikki alkoi laki. Jepulis. Oliko? Mä TP sun luo. No on sit tää ravine se. Jaan en mä ehkä sitten. Mulla on 2 stackia glowstone tästä. Kuinka paljon siitä saa sitä? Ai glowstone ei. Niin. Mä en kyllä muista
Oltaisko me saatu jostain stackista glowstonea jotain 8 timanttia? Kyllä varmaan. Jep. En nyt ihmeellisesti löydy kultaa, mä löydän kaikkea muuta hyvää. Me saadaan sitä sieltä ihmeellä. Jep, mutta sitten... Ota sitä silveriä ja tiniä, niin saadaan ihan hyviä EMC. No mä löysin emeraldin ja uraniumikin. Joo, näistäkin. Oi jumalista, mä katsoin, niihin helkkariin tää oikein vei tänne. Ja... Mä en nyt osais hakata tota skeletronia. Mä oon listakin. Joo. Mä luulin, että Marblen EMC on isompi kuin toi... Mitä mä otan täältä? Otaks mä nää 24 ironia pois? Mistä? Täältä. Mä otan täältä koneesta nää ironit pois. Mitä mä, kun mä haluun noilla glowstoneilla, mitä ironia tehdä. Joo, ei. Mitä mä monistan niille? Yhden kultaa vai? Kultaa ja... Ei kun timanttia. Kultaa saa helpommin. No mä kato. Ota tuolta yhden kullan. Arvaa mikä on ärsyttävää. No. Jos tota normi spideri sais sut myrkyttymään. Jep. Silveri tulee kyllä. No niin, nyt mä löysin kultaa. Oot sä kotona? Joo, olen. Mulla on 25 kultaa. Tehdään näistä ylijäämisti tuota timanttia. Joo. Eli tota, se puu juttu ensin. Voit sä sanoa, mitä mulla siellä, siellä tarvittiin? No, mulla olisi ne jutut jo, mutta tota... Tai siis ne iron gearit, mitä kultakierreihin tarvii. Ei, mutta kuinka paljon niitä tarvittiin? Ai, mitä? No odotan nyt, mä teen tota... Mä teen nyt... Mä koitan, mä taas hakkaan tätä nikoliteä täällä. Miten tää iron gear tehtiin? Sä tarvit stone gearin. Ai niin, stone gearin. No mä teen 2 stone gearia. Saphirea löytyi ruupin takaa, aika kiva. No niin, nyt mulla on iron gearit. Tai tulee olemaan, no niin. Teeks mä ne kultagearit? Joo. No niin, 1 kultagieri ja toinen kultagieri. Me tarvitaan sit vielä 2 kultakieriä. Okei. Okay. Ei, kun miten noin tehtiin? Ei, kun niin kierit on keskellä. No niin, 2 kultakieriä. Ja sit vielä 2 lisää. Niin. Okei. Okay. Ei, kun juosta sem- nyt mä oon ihan sekasin. Mä löysin semmosen kivan tämmösen, mitä mä nyt sanoisin, suonen tai... Malmisuonen tai mitä mä sanoisin. Joo, perhänä ei oo kiveä yhtään. Meillä on vähän niinku nää perusraaka-aineet lopussa. Monista. No, vois. Kiven EMC on kumminkin 1. Onko? On. Jaha. Tai siis ihan koplestonen. Okei, okay. Me voitais muuta alkaa monistaa ja perustarvikkeita. Juu, niitä tulis kyllä aika paljon heti. Zombi. Mä oon löytänyt ihan itsin paljon kaikkea saphireja. Tuolla taisi olla 1 kulta. Ja nyt täältä tuli niinku... OK. Me saadaan tuolta ihan järkyttävästikin tää. Tuolla on nyt jo ainakin 20 stackia. Niin. Ja sä saat ilman, mitään muita tavaroita, niin... Kans kive ihan pikkuhan pesti sillä. Koska meillä on aika nopea se. Jep. Ja sit mulla oli 2 kultakieriä, sit tarvittiin 2 lisää vai mitä? Joo. Joo, silleen se oli. Nyt mä mulla on 2 iron gearia, nyt kultaa niiden ympäri. Nyt tää alkaa onnistua, kun meillä on noin. Nyt mulla on 4 kultakieriä. Sitten timantti. Okei. Okay. Onks meillä yhtään timoa? Ei. Eli me pitäis tehdä 1. Et me voidaan alkaa monistaa sitä. Mulla on kultaa helkkarista, että mä saan näillä monistettua. Mulla on nikolite yli 2 tähtiä.
kaikkia kohta. Ei, kun justiin tasan kaksi. Mä sain 3 timanttia tältä EMC-koneesta. Mistä tää nyt toi toinenkin tonne ja sitten? Ja muuten, kun monet kysyy, että pääseekö mukaan tähän, niin ei kyllä pääse sitten. Paitsi ehkä joskus vieraaksi, koska mä et oikein olla nyt ajateltu, että tää on niinku meidän kahden. Joo. Tämmönen LP. Et Fithi varmaan jossain vaiheessa tulee se pyysi. Jep. Tää menee muuten tuplasti nopeammin kuin tuolla cobblestonea ja sit se ottaa tota itsekin. Me saadaan kohta ihan hitsin paljon timanttia. Miksi? Mulla on 3 stäkkiä nikolitea. Ei siitä pysty, eikö niin? Siitä pysty just. Pystyy siinä EMC-jutussa siinä koneessa. Joo, hyvä. Joo. Mulla on yli paljon kaikkea jo. Kultaa nyt löytyy aika paljon. Jos mä kuolen nyt, niin sitten no TP mun luo on ihan varaa. Oota. Niin, ja kun tässä ei mitään kautta päkkeitä tämmösiä. Mut tässä olisi vaan dead point. Mut kun mä en edes tiedä, mistä me muutetaan roskaa timanttiksi. Jepulis. Tätä nikolitea löytyy nyt niin paljon. Nikolitesta saa tehty vissiin yhtä juttu. Eikö me tarvittu 4 timua yhteen rattaaseen? Eli me tarvittais niinku 11 timanttia, että saatais tehtyä se kone kuori. Ei 11, kussi. Ei kun niin joo. Ei anna kotimanni. Täällä ei kun jaa, sulla on tuolla. Katsopa, nyt rupee tulemaan. Laitaanko mä kaikki niitä? Joo, otappa ne nyt kaikki pois sieltä. Ota mistä? Kaikki pois sieltä. Mitkä kaikki? Tänä mä otan ne. Noniin, mä tein yhden pikku jutun. Vähän ruokaa. No haluatko enemmän ruokaa? No pistä. Eikö älä tuhlata, käytetään ne timantteihin. No mä laitan yhden koalin sinne. Ok. Mennään taas sitä kestääkin. Käykö stackin cobblestone? Teekö mä yhden timanttirattaan? Joo, tee vaan. Mutta jätä se yksi timantti. Täällä chestissä on jo yksi timantti. Täällä on 3 timanttia chestissä. Diamond gear. No niin, nyt meillä on pihmeitä. Me tarvitaan yksi timantti. Vie se yksi timantti sinne. Tuoks mä sitä täältä? Tuotu. Joo, alaks sä sitten pistää sen kamaa? Laitan. Oi jumalisti. Mitä? Me saadaan ne heti, hei. A mikkä? Se kuorry. Saadaan se nyt tehty se kuorry. Jätä toi timantti. Niin. Saanko mä tehdä se? Tee. Tossa on... Onks sulla iron gearei? Oh. Tai pitäis olla. Sanoppa mitä se tehtiin nyt sitten. Kato tosta. Kun paina sitä kuorrysta, niin sä näet sen. Teepä ne iron gearit. Muuta mä en tarvitse. Kiitos. Ja sit se yksi redstone ja sit tota... Skeletoni tuolla ulkona. Mä ihmettelinkin, että mikä tuossa... Nyt tämä alkaa onnistumaan. Sait se sen. Eli oliks sen redstone tohon, timanttigearit tohon, diamond pikki tohon, noi tohon. Sit ois ollut tolleen ja tolleen. Siinä on kuori, mihin me pistetään tää. Huhuu. Niin mihin me pistetään tää? Katsotaan hyvä paikka. Ootas vähän, kun siihen tarvii steam-engineitä. No... Ja koali ihan hitsin paljon. No...
Ei se pihallakaan huono voi olla. Ai kuorry. No luulet sä, että me laitetaan se talon sisälle? No niin, niin just. Voiko se räjähtää? Ei, kun se olisi hajottanut meidän talon, kun se on semmonen juttu, mikä... Kuinka se alue se oikein tekee? No, landmarkeilla sä saat tehdä niin iso alue kuin sä haluat, mutta jos sä laitat sen tähän, tai jonnekin tänne näin, niin ei sit kovin iso tule. No okei, okay, pistetään siihen. Jaha! On. Pistä se, millä Steamengine? Joo, Steamengineitä, ja sit mä teen tota... Rautakierrejä, pistoneita, lasia ja kobleja. Kobleja meillä on helkkaristi, me tarvitaan ainoastaan rautakierret ja pistonit. Voiko sä tehdä ne pistonit? Mä teen ne hiilet. Voiko sä tehdä pistoneitakin? No, odota. Mä käytän puuta siihen, kato, kun se puuhiili. Niin siinä on vähemmän EMC:tä ja sekin käy, niin sitä kannattaa käyttää. Joo. Haluatko sä Timu pikin? En mä tarvi. No pistetään sit tonne. Eikö mulla on kaksi rautakieriä saa? Kun se tarttettiin. Eikö se pistoli sit vielä? Cobblestone ja täältä arkusta. Eikö ironia sit vielä? No nyt sitä tulee sit sieltä vaalii tuolta, niin annetaan sitä tulla. Kuvelan se dustii, kun iron ja redstone yhdistää. Niin. Jännää. Kuinka monta sitä minä tartetaan? Kuusi. Eikö se voi pistää enempää kuin kuusi? Ne loput ei hyödytä, koska... Voi jumalista, nyt mä menen tekemään kovelan se dustii kaikesta. Menikö? Kun mä painoin shiftiä, mut kyllä mä ne sain ne loputkin. No mä pistän ne tänne, niin niistä tulee tekee tämä kuoli. Ei kun mulla vielä sitä yksi täkki. Tulipa kuoli vähän. Mä laitan kaikki obsidianit sinne. Joo, pistää. Tai yhdessä. Nyt tulee. Tuli yhtäkkiä ihan niin paljon. Katsotaan, jos mä muistaisin ulkoon, niin mitä ne tehtiin. Pistoni tohon, rautakierri tohon. Joo, mulla on tässä vain yksi ongelma. No. Mulla ei tarpeeksi rautakierre. Enkä mä muista, mitä se tehtiin. Ironi tarttettais nyt. Joo. Stone gear. Mä laitoin vaan ei, kun se oli stone gear, mitä siellä tartti. Mulla oli ironi. Iron Gearista tulee, kun sä teet, niin siitä tulee vissiin se, mä en muista mikä sen nimi on, mutta se oli joku toinen. Crafting Tablen EMC on yllättävän iso. 32. Yllättävän iso. No on se nyt periaatteessa. Mitä mun piti nyt tehdä? Voiko me pistää nää Steamenginet käyntiin? Ai mä? Niin. Yksi vielä. Joo, mä teen. Just riittää. Tai olis mun kyllä ollu noita. Ootas. Ei ku tuu. 10 min saa vielä. Jep, osa yksi. Alloy purnaset. Mitä me sit niillä? Pistetään kiinni siihen vai? Onko sulla yhtään noita savee tai briksei? Mihin me niitä? Me tarvitaan alloy purnase. Jaha. Ja sit me tehdään brikkejä, niin me saadaan tota... Se. Ei tuolla tuo... Perekeskellä on. Niin onkin, mä käyn hakees. Ai. Kato, ei kun laitetaan monistuu sitten vaikka, tai jotain. Okay. Kato, ku pitää tehdä red alloy vaireita. Tätä sit tiiliä tota sulamaan. Ei kun monistumaan. Paitsi että mä sain jo vissiin kaksi täkkiä. Ei, yhden täkkiä.
Ei siihen vaadita siihen alloin sen paljon. Se alloin se on kyllä aika jännä. Eli me tarvitaan semmosia tiilijuttuja. Tiiliä vai niitä prikkejä? Prikkejä. Oho. Ei niitä tiiliä vaan niitä prikkejä. Okei, okay, no mä teen täältä 4 semmoista, sit voin mä voi pistää prikkejä monistua. Mut sä kutsu mitä sulattaa, Clay. No niin, mä sulatan sitä koko ajan täällä. Missä? Tää suunis. Aa. Old school tapaan. Mulla on vähän nopeampi. Nää yksi. Mulla on jo 4. No mä teen sen. Sä voit sit tehdä niitä lisää, niin mä käyn pistetä monistaa. No pistetään mulla on jo prikki. Mulla on yksi. No tää vie vielä monista. Tää on ihan sama. Mä otan nää hiilet pois täällä. Mä laitoin sen monista. Jep. Mitä me voitais... Kuinka me tuolla noit tartetaan? 8. Niinku furnase. Ihan normaali furnase. Ah, okei. Okay. Ja sit me saadaan toimimaan. Mä sain. Ja jätetäänkö me siinä taas? Häp. Ei mitään. Mihin me laitetaan tää alla-furnase? Mä laitan sen tänne rappusta alla. Mitä me sillä sit tehdään? Red alloy juttuu sitä. Ja silläkö käy se kuor? Me tarvitaan red alloyta sen steam engineitten power juttuun sitä, että niistä tulee niinku... Vähän niinku redstone torchi. Vähän niinku. Okei. Okay. Miten mistä red alloyta saadaan? Mä teen sitä tuolla alloy furnasella. Mitä siihen täytyy pistää, että sieltä tulee sitä? Meillä on gold dusti, täällä 24 kappaletta. Mä tiedän. Otaks mä nää? Joo, vaikka. Niin, mutta älä laita vielä. Onks sulla ironi? Ei. Tuolla chestissä on kyllä, ei kun ei olekaan. No mä menen hakee täältä, täällä pitäis olla. Mitä me näillä otetaan näillä gold dusteilla? Häh? Mitä me tehdään näillä gold dusteilla? Voidaanko tehdä niillä timantteja? No, älä. Koska tee ainakin yksi semmonen jännä. Niin, mutta jos me... Mitä täällä gold dustilla tehdään? Kultaa. Mihin me kultaa tarvitaan? Johonkin. No me saadaan sitä kultaa kyllä sit. Mä muutan nää timanteiks, koska timantit voi muuttaa taas takaisin. Ota noin pihvit. Kyllä se tuolta yläkerrasta. Mä annoin ne sulle. Laita sinne tavaraa, että me saadaan tota. No niin, toi saa riittää. Mä pistän nyt tän timanttiin monistumaan ja sit mä pistän nää kaikki tota koulutus. Anna mulle tota... Ketkonen, no. Sinne tuli vähän... Tuli pikkasen tota... Timanttiin vai? Niin. No niin, siellä oli 6 timanttia. Mä en jää tota timanttia tonne. Yks tommonen jännä red alloy ingotti vielä. Niin. No. Yks stäkki karkoali. Eli pitää sulattaa sitä. Tai sit monistaa. Anna mulle yksi timantti, niin mä teen. Odot, mä sulatan meille yhden karkoa. Mulla on 1 000 000 stäkkiä. Jaa, no sitten. Mä otan yhden timantin. Joo, sitä tuli ihan järkyttävästi. Ota sit harkiten. Otin kai. Jaha. Red alloy ingotteja täällä on muutama. Joo. Sitten vielä yksi juttu. No ja mikäs se? Leaver. Se on easy. Teeks sä ne? Joo.
Ja sitten vielä toinen juttu. No. Transport pipe. Niitä meillä pitäisi olla. Cobblestone waterproof pipe. Wooden waterproof pipe. Advanced wooden transport pipe. Iron waterproof pipe. Wooden transport pipe. Waterproof. Mä otin yhden wooden. Niin sitten mä teen tästä sitä cobblestonea. Ok. Ihan hyvä jakso tästä tuli. Joo. Mä menen kattoo. Tai voitaisko nukkua tuolla yö? Joo. Siellä on lasia. Anna, tee mulle chesti. No miksi? Tässä on tarpeeksi iso. Ei, kun tänne näin. Okei. Nukku hetki. Onks sulla puuta? On mulla puuta vähän. No mä teen sulle chesti. Joo. Ihan yksi chesti. Tai semmonen large. No mä teen large sit myöhemmin. Mä tuon sen yhden. Ei ollut sillä aikaa puuta enempää. Tähän mihin vaan vai? Ei ihan mihin vaan. Varo. No mä pistän sen vaikka tohon. Niin katos tätä. No. Joo. Niin pitää lähteä nyt. Ihan pian vai? Ihan nyt niinku. Niin kai mutta... me saadaan tää... Kai se on minuutti tässä aikaa, että me saadaan tää valmiiksi. Joo, kato kun mä käännän tosta, niin sitten se rupee tekee tota juttu. Alkaaks tää päivä? Kato, ei vielä, kun sen pitää tehdä tää juttu. Mutta ehkä tässä olisi tää jakso nyt sitten. Annetaan sen sitten. Katsoo, että näkee sen, mitä tapahtuu ensi jaksossa. Ja niin minäkin olen innolla, mutta joo. Ja Vilsiikin pitää nyt lähteä, ja me lopetetaan jakso tähän. Ja tässä oli teille mahtava Tekkit-jakso, varmaan paras tähän mennessä. Ja kiitos, kun katsoitte, heittäkää like, ja se on moro. Moro.